Israel should not be a part in the European region. And because of all the crimes that she already committed in Palestine, in Gaza, and in West Bank, currently what they are doing in West Bank. So we are demonstrating here to tell the world, Europeans, Finnish people, do not accept Israel in the Eurovision competition. Thank you. Could you also give a comment on why are you here protesting today? Because the fighting in Gaza. And how is Eurovision related to the situation in Gaza? The country that commits genocide, international crimes, should not be part of any event or competition or anything, you know. Minkä takia ootte tänään täällä protestoimassa? Haluan vastustaa Israelin toteuttamaa kansanmurhaa Gazassa ja koko Palestiinalla ja kannustaa palestiinalaisten oikeutta omaan maahan ilman mitään miehitystä tai sortoa tai riistoa. Euroviisussa on Israel ja se Israelin osallistuminen siinä antaa legitimiteettiä Israelin toiminnalle. Sen oleminen siellä ja sen kautta se pystyy levittämään omaa asiansa. Niin se kansanmurhainen valtio Israel saa silloin enemmän oikeutusta ja se ei ole hyväksyttävää. Ne heitti silloin Venäjän ulos ihan ymmärretystä syystä, kun ne hyökkäsi Ukrainaan, niin sama pitäisi Israelille. Että niin. Ollaan täällä, koska Israelin pitää lähteä helvettiin Palestiinasta ja Euroviisu tukee Israelia ja mahdollistaa taidepesua, joka tappaa ihmisiä ja antaa turvaa kansainvälisesti Israelille. Ja se pitää loppua nyt. Vapaa, vapaa Palestiina! Yeah, today it was a very, very good demonstration. It was very strong demonstration. We needed this life back again. We need to remind everyone about the boycotting. Boycotting is very, very important. And we are so glad that we still have too many people that still use their voices for the sake of the children there, for the sake of the civilians. And I hope every time we could have like very strong demonstration. Inshallah, next demonstration will be for the big winning. It will be for the big winning, inshallah, next time. Thank you. And do you have anything to say to the people who might be attending the Eurovision right now and not even think about all of this that's happening? I wish they could use their hearts. They need to use their heart. I wish they could use their heart and just think about the kids you're killing. With these people, just enjoying the music with the people who are children killer. How could a musician or an artist be a children killer at the same time? If you are a musician or an artist, you should have a very, very kind heart. You cannot kill kids and play music at the same time. I wish they could just have a little thought about it.
Elikkä minkälaiset fiilikset? No ihan hyvät fiilikset on. Vähän on vilponen, mutta muuten ihan jees. Hyvät, tosi hyvät. Oikein mainiot fiilikset. Innolla odotetaan UMK:ta tänään. Joo, tiedättekö te tästä protestista, mikä tänään tapahtui tähän liittyen? Itse asiassa joo, just luettiin uutisista kyllä aiheesta. Ei ollenkaan. Mitä siellä tapahtuu? Ei olla kuultu. Minkälaisia ajatuksia ne herättää? No vähän ristiriitaisia totta kai. Niin. Että kyllä nyt sille on Palestiinan puolella, mutta niin, että suurta ymmärrystä niin kuin protestoijia kohtaan. Ei laulalla mitään. No siis sinänsä kyllä, tämähän on aina tämmönen niin kuin aihe, mikä liittyy Euroviisuun ja UMK:han myös kyllä nykyään. Että joo. Sinänsä silleen ymmärrettävä aihe. Joo. Joo, okei. Joo. Harmi ei ehditty osallistua siihen. niin. Joo, on se kyllä tai siis ikävä tilanne siellä on ylipäätään, mutta ehkä me enemmän nähdään tää silleen niin kuin suomalaisen musiikin juhlana. Vaikka Euroviisun edustaja toki valitaankin, mutta en niin kuin silleen ehkä. Latistaako se tunnelmaa ollenkaan? No ehkä vähän. Niin, no tavallaan kyllä, mutta ei silleen täysin. Niin. No ei se ehkä tässä tunnelmaa, mutta niin kyllähän se nyt ylipäätään niin kaikki sodat ja muut ylipäätään, niin kuin mitä tuolla maailmalla tapahtuu. Niin. Kyllähän ne vaikuttaa kaikkeen. Niin. Mutta ei sitä ehkä niin kuin varmaan tänä iltana tule ajateltua, niin. Mitä siellä tapahtuu, mutta toki ihan hirveetä. Joo. Että niin, kyllä se jotenkin yrittää ehkä keskittää siihen omaan kuplaan. Tai siis on niin semmoisessa omassa kuplassa ja tässä, että kaikki asiat on hyviä ja kyllä sen tietää mitä ympärillä tapahtuu, mutta tavallaan auttaako se ehkä surro, jos ei voi vaikuttaa. On ehkä semmoinen päällimmäisin tunne. Niin. Latistaako se tunnelmaa ollenkaan? No, joo, kyllä se on sinänsä niin kuin, se on ikävää silleen, niin kuin, että mä ymmärrän kyllä niin kuin, ymmärrän protestit ja silleen, niin kuin, että niin kuin, kannustan kyllä ihmisiä ilmaisemaan heidän mielipidettään julkisesti nimenomaan. Joo, mutta ei kuitenkaan niin kuin estä fanittamasta. Mistä se johtuu? No, se on hyvä kysymys kyllä. Tää on tiukka aihe, mitä itsekin pohtii silleen, että mihin sit niinku vetää sen rajan. Koska eihän sitä silleen niinku, se on paha aihe, se on semmonen veteen piirretty viiva. Ja silleen, että ajattelee, että no okei, UMK, se on suomalaisten juttu, Suomi-meininki. Se on sinänsä niinku, Euroviisuihin liittyy, mutta sit se on tavallaan niinku myös tämmönen oma tämmönen pieni juhlansa Suomessa. Mutta en nyt silleen väitä, että se mitenkään silleen vesittäisi tietenkään niin kuin, mielenilmausten ja mielenosoitusten arvoa lähtökohtaisesti. Latistaako se ollenkaan niin kuin Euroviisu tai UMK-tunnelmaa? Ei. Ehkä mä ajattelen itse, että niin kuin UMK on eri. Tai niin kuin, tavallaan se on sama kuin Euroviisu, mutta kuitenkin niin kuin vähän eri. Niin, UMK on yhtenäistä. Niin. UMK:ssa ei päätetä siitä, että osallistuuko Israel sinne vai ei. Niin. Ollaan positiivisella mielellä liikkeellä. Kyllä. No kyllähän kaikki vaikuttaa kaikkeen, mutta sitten jotenkin se mihin voi itse vaikuttaa, niin jotenkin ehkä, en mä tiedä. Niin. Auttaako murehtia ehkä sinne asti, että jotenkin, niin. Vähän ristiriitaiset fiilikset ehkä monilta osin. Niin. Ehkä tää on enemmänkin just niinku suomalaisen musiikin juhla ja niin. Nousee artisteja ja muuta, mutta ja live-musiikki aina tekee hyvää ihmisille, jotenka niin. Pitäisikö sun mielestä Israelin osallistua Euroviisuihin? No mä oon kyllä sitä mieltä, että ei. Mutta myös näen siinä sen niin kuin dilemman, että hehän on kuitenkin iso rahoittajamaa ja silleen, että se, että ne potkis sen ulos sieltä, niin se on iso ele ja varsinkin kun heillä on rahaa, niin se on myös silleen asia, mitä heidän pitää miettiä. Mutta mä oon kyllä sitä mieltä, että pitäisi heittää helvettiin sieltä. Jos näin rumasti voi sanoa. No kyllä mä nyt toivoisin, että nyt niinku niskattaisi tai että ei pääsis, mutta niin, että toivoisin, että ei pääsisi ainakaan jatkoon, jos ei niitä nyt kokonaan diskata. Niin. Mutta joo, ei niinku mitään järkeä sinänsä.
Niin. No ehkä nyt tällä hetkellä varmaan ei pitäisi olla ja ehkä ne artistit ja muutkin sen tietää, että ei, mutta en sit taas silleen niinku ei poliittinen homma on ja sit lähtien Euroviisut on niinku perustettu, että just yhdistää ihmisiä musiikin avulla. Niin. Mutta Venäjähän on kuitenkin poissa Euroviisuista niiden hyökkäyksen takia Ukrainaan. Se on ihan totta. Se on vaikea kysymys ja en ehkä osaa. Niin, poliittisia asioita, ristiriitaisia tunnelmia. Niin. Tuossa on tää puiston läpi menee tää polku, niin se oli ihan umpijäässä. Ja mä sitten menin tuohon istuskeleen, katteleen, niin siellä oli kaksi poliisia. Niin sanoin niille siitä, niin he sanoivat, että se on tilattu. Mutta ei miksi vasta nyt, kun siinä pikkulapset liukasteli pyörällä meni sitten ja lapsi oli tarakalla, niin otti pois, niin se lapsi kaatui siihen. Niin mä ihmettelin, että eikö kaupunki nyt voi pois sitä, vai onko se järjestäjä, joka pitäisi se sitten niinku rahoittaa. Ja se on vähän niinku unohtuu. Niin tämän protestijärjestäjä vai? Ei, vaan siis tämän... Mikä tää nyt on tää UKM, joka järjestää, niin niiden tehtävä olisi hiekottaa nää sitten, että kaupunki ei osallistu siihen, koska se on rahaa. No se nyt ei iso homma olisi laittaa, niin mä ihmettelin jo, kun liukasteli tuossa noin, niin sanotaanko, että semmoinen, mutta muutenhan tää on normaali tapahtuma, että ja sitä, tätä poliisia määrää mä ihmettelen, kun Tappara Ilvespelissä tapellaan paljon enemmän ja siinä on yksi poliisiauto tuossa noin ja siinä kahvia juovat, niin täällä droneja lentelee sun muualla, niin mä kysynkin niitä poliiseita, että onko tämä harjoitus jollain tavalla jotain opiskelijoita, niin se vähän hymyili siihen malliin, että on. Ei mulla muuta kommenttia tähän on. Itse tuli vaan kun bussit on vähän myöhässä, niin tuli tänne vielä tämmöiselle kunniakierrokselle, että ja käsi murtu. Että kannattaa hiekottaa niitä en ole vielä mennyt akutaan, mutta särkee pirusti, niin joo, ja minä varon askeleita, niin ei aina voi olla, joskus pitää katsoa muuallakin kuin eteensä, niin näin kävi. Mutta se siitä.